Uutisista hyvää päivää. Junaliikenne on takkuillut pahoin pakkasen vuoksi. Rataongelmien takia osa junista ei ole päässyt kulkemaan lainkaan ja osa on kulkenut erittäin hitaasti. Useat kaukoliikenteen junat ovat olleet myöhässä, mutta ongelmia on ollut myös paikallisliikenteessä. Helsingin seudun liikenteen mukaan ongelmat johtuvat vaihdeviasta. Helsingissä Oulunkylän kohdalla korjattiin kovien pakkasten aiheuttamia kiskovaurioita aamuyöhön saakka. Pääkaupunkiseudulla myöskään osa busseista ei ole päässyt liikkeelle pakkasen aiheuttamien vikojen takia. Metron hyytyminen aamupäivällä pysäytti senkin liikenteen pariksi 10 minuutiksi. Kyllä tässä 40 minuuttia on tullut pyörittyä näitä hissejä. Tosiaan tässä jälkikasvuakin näyttää olevan, niin mitenkä toi 40 minuuttia on kulunut? Aika hitaita minuutteja. Nyt sattuu näköjään justiin tulemaan vihdoinkin juna. Että loistavaa. Hyvä VR. No, tämä on vähän yllätys, koska mä uskoisin, että kaikki Suomessa pitäisi toimia. Mutta tämä on ensimmäinen kerta täällä Helsingissä, kun on niin pakkasta, että tämä on semmoinen koe. No kyllä muuten menisi, mutta tässä on -20, niin kyllä tämä vähän tietysti kiristää. Mutta ja sitten tämmöisen 3-vuotiaankaan, mutta ei tässä nyt mitään. Itse asiassa sieltä juna tuleekin tossa niin oikein sopivasti. Niin. Porin prikaati toimi väärin, kun se kielsi varusmiesten haastattelun, katsoo apulaisoikeusasiamies. Yle halusi haastatella varusmiehiä viime keväänä, kun se teki juttua asevelvollisten käyttämisestä yllätyshyökkäysten torjunnassa. Prikaatin komentaja kielsi haastattelut. Varusmiesliitto kanteli asiasta. Apulaisoikeusasiamies toteaa, että varusmiehiä olisi voinut muistuttaa salassa pidettävistä asioista, mutta haastattelua ei olisi pitänyt estää. TV-juontaja Axel Smithin salakatselujutussa on nostettu syytteet. Smithia syytetään 32 salakatselusta, 3 kunnianloukkauksesta ja 2 yksityiselämää loukkaavan tiedon levittämisestä. Smithin epäillään kuvanneen salaa seksikumppaneitaan. Oikeus käsittelee asiaa parin viikon kuluttua. Smith kiistää syyllistyneensä rikokseen. Irakissa pako Mosulin kaupungista kiihtyy, arvioi YK. Taisteluja pakenee nyt noin 2000 ihmistä päivässä. Irakin joukot aloittivat lokakuussa hyökkäyksen kaupungin valtaamiseksi takaisin ääriliike ISISiltä. Taisteluja on painut yhteensä 125 000 ihmistä. Irakin terrorismivastaisten joukkojen komentajan mukaan irakilaisjoukot ovat vallanneet takaisin noin 2/3 Mosulin itäosasta. Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu armahtaisi palestiinalaismiehen tappaneen israelilaissotilaan. Sotilastuomioistuin tuomitsi kersantti Elor Azarian taposta, kun hän oli ampunut maassa vakavan palestiinalaishyökkäjän. Tapaus on jakanut mielipiteitä Israelissa. Oikeistopoliitikot ovat puolustaneet sotilasta, kun taas armeijan komentajat ovat sanoneet, että teko ei vastaa Israelin armeijan arvoja. Täällä Suomessa kaupat saavat olla huomenna loppiaisena auki. Kauppiaat päättävät aukiolosta paikallisen kysynnän mukaan. Alkot ovat tänään normaalisti auki, mutta huomenna kiinni. Kaukoliikenteen junat kulkevat tänään loppiaisaattona perjantai-aikataulujen mukaan ja huomenna taas sunnuntai-aikataulujen mukaisesti, paitsi että vain pelkästään sunnuntaisin liikennöitävät junat eivät kuitenkaan siis kulje. Ja vielä tarkennus aamulla kerrottuun uutiseen kalastusmaksun kertymästä. Kerroimme, että vuoden voimassa ollut uusi kalastuslaki on romahduttanut kalastusmaksukertymän. Rahaa kertyy lähes 2 miljoonaa euroa arvioitua vähemmän. Uutisesta saattoi saada kuvan, että 65-vuotiaat eläkeläiset olisi vapautettu kalastusmaksusta nyt uuden lain myötä. Eläkeläisten maksuvapaus on kuitenkin ollut voimassa vuodesta 1997. Kireä pakkanen jatkuu koko maassa. Tänään tehtiin uusi talven kylmyysennätys. Muonion kirkonkylässä mitattiin 41,7 astetta pakkasta. Yön aikana lounaistuuli voimistuu ja kuljettaa maan ja länsi- ja pohjoisosiin runsaampaa pilvisyyttä. Pakkanen heikkenee 10 ja 15 asteen välillä. Maan itä- ja eteläosissa tuuli puolestaan heikkenee ja sää pysyy selkeänä, jolloin pakkanen kiristyy paikkoin jopa 30 asteen tietämille. Ja varoitukset kireästä pakkasesta varoitetaan aluksi koko maassa ja tuuli on merellä paikkoin kovaa. Ja se myös lisää pakkasen purevuutta, etenkin etelässä. Nyt vuoron uutiset englanniksi. Suomeksi sanomme näkemiin.